Niin. Meikänen lähti lenkille tästä ja tästä sitä lähdettiin menemään eteenpäin. Kovaa vauhtia. Paljon mukavampi käydä lenkillä nyt, kun on saanut painoa jonkun verran pois. Niin on paljon mukavampi liikkua. Ei ole sellainen niin kuin turvatusolo. Kevyt, aika kevyt olo tässä kulkea ja mennä eteenpäin. Niin mennään tästä sitten. Ja kun toi aurinko paistaa mukavasti tuolta teille. Tai paistaa meikäläisillekin täällä ja kaikille, mutta katsokaa mikä ilma. Onko pilviä missä? Onko pilviä missä? Niin, niin fressi olo lähtee ulkoilee. Ja tossa mä just kattelin mun vaatetuksia. Se oli muutama päivä sitten, kun mä katoin niitä vaatetuksia. Joo, muutama päivä sitten katoin vaatetuksia ja siinä oli sillä, että mulla oli tehty yhdet verkkahousut. Ne jäitä tehnyt, tehtiin mulle housut ihan alusta loppuun asti. Tehtiin housut ja nyt kun mä testasin niitä, niin mä saan ne jalkaan. Ei purista, ei kiristä, mahtuu päälle, pystyy istuun, sopii mukavasti. Mikä hienous. Saanut painoa pudotettua sen verran, että itse tehdytkin housut mahtuu jalkaan ja tällaista. Joo, meikäläinen jatkaa tässä matkaa ja katsotaan minkälainen lenkki tässä tulee. Jori, tuolta päin. Tossa on toi mäki. Vähän ennen mäkeä, niin lähdin spurttaan tänne päin pientä juoksuaskelta. Juoksin tänne. Hyvin toimii juoksuaskel. Nyt kun ei ole massaa enää niin paljon, niin pystyy vähän juokseenkin pikkusen. Ja tommosta. Paino on saatu pidetty hyvin hallinnassa. Ja tommosta. Täällä aurinko vaan se hyvin paistaa ja huomasin täällä, että aurinko ei paista tänne. Täällä on vielä lunta. Joo, nyt on kyllä niin mahtava ulkoilukeli, että 5/5. No, pieni kylmä tuuli on, mutta se ei menoa haittaa. Ei menoa haittaa, ei oo pipoa. Kesä, verkkatakki, sorttoi. Verkkarit löytyy. Laitetaan noin nauhat, niin ei noihin kompastu. Nauhat pitää olla kunnolla, niin ei sitten aukee nauhat, niin mukava kulkee sitten jo. En käytä enää pitkiä kalsareita, ei mitään tykkejä, ei ole enää ollut tykit jalassa, pitkät kalsaritkaan käytössä enää moneen päivään ja tollasta. Täällä sitä meikäläinen menee eteenpäin täältä. Lumisissa maisemissa, vaikka kesä koittaa tulla sieltä upealla päivällä, juman kautta. Joo. Joo, ei tossa tarvinnut kauheasti puuskuttaa, kun pientä juoksuaskelta vedettiin, niin ei tarvinnut meikäläisen kauheasti puuskuttaa. Mitä ennen puuskutetaan niin perkeleesti, että lähtee. Meikäläinen syö sen, mitä kuluttaa ja tällaista. Joo. Kyllä se tästä mennään vaan sitten. Meikäläinen menee eteenpäin ja tällaista. Ja sitten kun pääsen kotiin, niin yritän laittaa sitten videoita tulemaan tästä. Ja täytyy katsoa, miten sillä Kinetmasterilla pystyisi editoimaan pikkusen videoita, niin mä koitan sillä koittaa editoida vähän videoita, että voiko sitä liittää, poistaa, voiko laittaa tekstiä, mitä sillä voi tehdä. Mä en ole sitä kännykässä hirveästi käyttänyt, mutta katsotaan, jos saadaan sillä jotain tehtyä. Joo, jatketaan täällä. Jos ne äänet nyt tulee videolle, niin saatais jotain materiaalia teille, niin ei tänne oikein tänne mettään toi aurinko paista, niin täällä on sitä lunta sitten kaikille lumen ystäville vielä, mutta tällaista. Joo, hyvin kyllä paistaa täällä, niin mennään täällä sitten.
eteenpäin ja saadaan upeita videoita teille kaikille. Teille kaikille videon nälkäisille ja muillekin sitten, että halusitte ulkoiluvideoon, niin mä nyt sitten sanoin videolla, että hankala kännykällä toteuttaa, mutta katsotaan nyt sitten, että miten mä oon toteuttanut sen videon teille sitten. Sitten mä jatkan matkaa täällä lumisissa maisemissa ja katsellaan näkyvillä. No niin, tossa justiin tulin tuolta juoksemalla. Tuolta juoksin, meinasin sieltä liukastua tunnelissa ja täällä paistaa mukavasti aurinko. Niin, näihin tuli. Joo, meikäinen tästä on menossa kotiopäin. Ajattelin, että tekisin jonkunlaisen lenkin, mutta mä soitin VT:lle ja se kysäs tossa äsken, että onko mulla mitään tälle päivälle, niin voiko se, kun siinä on muutenkin menoja tossa, niin voiko tässä samalla sitten meikäläisen luona, niin mä sanoin, että kyllä se passaa, niin täytyy tästä sitten lähteä kotiopäin. Ei tästä nyt kovin kauaa äkkiä, kun mä tästä kotiin menen, niin kauaa, niin kauaa kotiin menen, kun tästä menen, niin. Ja tällaista. Ei tässä meikäläisellä muuta. Eli tämmönen lenkki meikäläisellä. Mä yritän katsoa niitä videoita sitten eteenpäin jossain vaiheessa. Tossa vähän juoksentelin, juoksin. Tekee kyllä hyvää juostakin. Ja tällaista. Niin ei mulla ollut muuta. Että tämmönen ulkoilu tällä kertaa. Että soittelin vaan VT:lle ja kyselin sen pääsiäiskuulumiset ja muutenkin, kun en oo soittanut sille tällä viikolla kertaakaan, tai viime viikolla kertaakaan, vaan silloin pääsiäisviikolla soitin kerran, kun se oli yrittänyt mua tavoitella, niin silloin kerran puhuttiin puhelimessa. En oo sen aikaisemmin soittanut, niin täytyy hipsiä tästä kotiin ja tällaista. Ei muuta kuin hyvää ulkoilua kaikille näin lauantaille ja toinen huhtikuuta kaikille hyvää ulkoilupäivää ja meikäläinen tästä hipsasee kotiin äkkiä tästä spurttaa, vaikka en nyt juoksulla, mutta kävelen tässä rauhallisesti kotiin ja tällaista, niin ei muuta kuin oikein hyvät ja upeat auringolliset lauantaipäivää kaikille. Nyt on kevättä rinnassa, että lähtee. Joo, näin. Ei muuta kuin se on ulkoilulta tähän, näihin kuviin ja tunnelmiin, täältä tähän.